Tervehdys. Tänään ollaan Goosebumps Recordsissa Kalliossa ja jutellaan vähän omistaja Juhan kanssa, minkälaista on pyörittää levykauppaa näinä aikoina. Tervetuloa mukaan. Tervehdys Juha ja mukava, että pääsen tekemään haastattelua täällä sun kanssa tällä liikkeellä. Kiitos, tervetuloa. Millainen tausta sinulla on musiikin parissa? Oletko itse kerännyt levyjä tai soittanut ehkä jossain bändissä? Olen siis keräillyt levyjä sieltä jostain teinarista asti ja edelleen oikeastaan keräilen. Toki niin kuin nyt kun oma kauppa, niin se on ehkä vähän, ei enää mahu kotiin ja sitten toisaalta ne ehkä menee myyntiin ne kamat sitten. Jos jotain semmoista yllättävää tulee vastaan, niin sitten saattaa päästä omaan hyllyyn. Mutta minkäännäköistä musikaalista lahjakkuutta ei kyllä löydy. Osaan kuunnella musiikkia, se on hyvä. Eli omasta kokoelmastaan siirtynyt tänne kauppaan levyjä ja päinvastoin sitten. Yhden levyn myin omasta kokoelmasta ja se harmitti jo välittömästi siihen hetkessä, kun myin sen. Kyllä nämä kaikki levyt tässä niin kuin näitä silloin 5,5 vuotta ja rapiat ollut pystyssä, niin varmaan 2 vuotta ennen sitä avaamista keräsin levyjä ympäriinsä. Ja en mä kyllä omaa levyhyllyyn koskenut. Itse asiassa vaimo on sanonut moneen kertaan, että sä et koske siihen omaa hyllyyn siellä levyydä mistään. Mikä inspiroi sit sinut perustamaan Goosebumps-levykaupan? Kyllä se on ollut semmoinen unelma, niin kuin aina. Mä oon ravannut kuitenkin levykaupoissa teinarista asti sekä Suomessa ihan joka puolella, ihan rasittavuuteen asti varmaan kauppiaiden mielestä. Ja myös ulkomaille joka reissulla, niin kaikki levykaupat on määrätty kyllä tarkkaan. Kaikki rahat oikeastaan on mennyt levyihin. Ja sitten ehkä humppaamiseen silloin joskus nuorempana. Ei toki enää. Mutta unelma ja intohimo voisi sanoa. Ja oikeastaan sellainen filosofia, että nyt vihdoin voi ja saa tehdä sellaista, mitä niin oikeasti saa. Miten kuvailisit Goosebumpsia 3 sanalla? Rohkea, utelias, suvaitse. Sulla on täällä myynnissä sekä uusia että käytettyjä levyjä. Niin miten sä näet näiden 2 kategorian niin kuin merkityksen koko kaupalla ja myynnille? Tämähän on muuttunut tässä nyt niin kuin oikeastaan parin viime vuoden aikana voimakkaasti, että mikä liikkuu ja miten. Uusien levyjen hinnat on noussut paljon, tukkuhinnat on noussut paljon ja sitten just tuli uusi arvonlisäverokorotus, joka vaikuttaa myös. Ja sitten samanaikaisesti kaikki maailman tapahtumat, inflaatiot ja Ukrainan sodat ja muut on vaikeuttanut. Ja oikeastaan pandemiankin kaikuja on vieläkin. Niin kuluttajan kukkaro on aika ohut ja sitten siellä niinku varmaan varaudutaan vahimpaan, niin ei ehkä sitten raaskita ostaa niitä kalliimpia levyjä. Ja sitten vaikkapa nyt 50 € uusi niin levy, niin se on monelle aivan liikaa. Tässä nyt viime aikoina huomannut, että semmoinen pikkaselle 30 € uudesta levystä on vielä ihan ok, mutta sitten kun se menee niin kuin siitä yli, niin ei enää niin kuin kelpaa, ei pysty. Ja esimerkiksi käytetty CD on lähtenyt liikkuu todella voimakkaasti tässä nyt viime aikoina. Jengi ostaa siis, nuoret vanhat ostaa CD-soittimia takaisin. Aikamoisia nippuja lähtee messiin. Et tällä hetkellä uusien levyjen sisäosto on käytännössä jäissä, koska ne ei liiku. Paikalliset toki sitten ehkä erikseen, että tänne roudataan kaikennäköistä mielenkiintoista underground-juttua ja omakustannetta ja muuta, ja pienkustannetta, ja niitä mä mielellään tuen. Mutta kyllä siinä, kun mä oon miettinyt koko ajan tätä kuvioa, että kun hinnat vaan jatkaa nousua ja sitten jengillä ei ole sitä fyrkkaa, varsinkaan nuorilla, joilta on leikattu kaikki pois, niin mikä järki tässä on? Ja se, että painetaan uutta levyä ihan niin kuin naama punaisena tuolla, ja ne saattaa olla prässivirheisiä ja muuta, ja maksaa paljon, niin pitäisikö tässä niin kuin ton ilmastonmuutoksen ja muun takia tehdä jotain peliliikettä johonkin suuntaan? Että onko siinä niin kuin loppupeleissä järkeä sitten? Että jos siitä alkaa tulee eliitin tuote tuosta levystä, niin se on musta ongelma, iso ongelma. No millaisia levyjä asiakkaat voi odottaa löytävänsä Goosebumpissa? Onko valikoimassa jotain erityistä, joka erottaa teidät muista levykaupoista? No kyllä mä sanoisin, että
hip-hopin valikoima on aika hyvä ja konemusiikin valikoima on aika hyvä ja rytmimusiikki ylipäätään, mutta sitten kyllä mut löytyy kaikkea muutakin, että siis niinku ihan punkista lähtien. Voisin sanoa, että se hip-hop ja rytmimusiikki laajasti katsottuna ja elektroninen voisi olla semmoiset erottavat tekijät. Aika moni asiakkaista sanoo, että ei Helsingin levykaupoista löytyy elektronista musiikkia niin oikeastaan ollenkaan. Kivijalan lisäksi teiltä löytyy myös verkkokauppa. Onko se verkkokauppa nykyään edellytys, että ylipäätään pärjää tässä kilpailussa? No ainakin mun mielestä joo, ehdottomasti. Että siis kustannusten nousu, varsinkin Helsingissä pääkaupunkiseudulla näkyy niin kuin siinä, että ihmiset ei ihan hirveästi turhia ostele eikä saavu kivijalkaan, jos on ihan pakko. Ja sitten maakuntiin ja jopa ihan ulkomaille asti jengi tilailee tuotteita ja on toimittanut Ranskaa ja Italiaa ja Saksaa ja vaikka mihin tavaraa. Minkälaisia levyjä ne sinne ulkomaille tilaa? Onko ne niin kuin kotimaisia vai onko ne jotakin harvinaisempia muita levyjä? Ne on ollut semmoisia harvinaisempia niin kuin räppikasettia ja tekrovinyyliä, mutta sitten toisaalta vaikka suomalaiset elektrovinyylikin, mitä ei, niin kuin, että sä löydä sitä mistään, niin mulla sattuu olemaan. Ja sitten just jotain vähän gangstaräppiä. Mutta joo, aika tosi vaihtelevia juttuja. Mutta veikkaa, että niin kun, ne on semmoisia, mitä hän on etsinyt kauan. Ja tuommoisesti verkkokauppaan niin kun, ja siihen kylkeen niin todella voimakas somen käyttö. Aloitin just TikTokin käyttö, vaikka ei pitänyt koskaan olla. Olisiko sulla 3 semmoista nostoa tästä sun valikoimista, mistä haluaisit vähän ehkä enemmän kertoa? No, tässä on ensimmäinen Public Enemy, Fear of a Black Planet. Varmaan yksi ensimmäisistä semmoisista räppilevyistä, mikä iski aika lujaa nuorena poikana. Ja opetti aika paljon asioita ja avasi silmiä, että se räppi on vähän muutakin kuin vaan ehkä hauskanpitoa tai muuta. Todella voimakas kokemus levynä ja kuunneltu varmaan satoja kertoja läpi, eikä kyllä vanhene vieläkään yhtään mihinkään. Kyllä. Public Enemy. Varakunnon NWA, eli Niggas for Life-levy. No tää ehkä liittyy semmoinen muista, että vartavasten toivoin tämän joko synttärilahjaa tai joululahjaa sukulaisilta, ja saattoi olla aika korvat punottava siellä sitten niillä hankkijoilla, että mikä homma tää nyt oikein on, että tämmöistä väkivaltaa levyssä ja kaikennäköistä muutakin kielenkäyttöä, ja no tätähän kuunneltiin sitten erittäin suurella intensiteetillä tauotta, kuten siihen aikaan kuului, ja lujaa. Ja tää on taas semmoinen kivijalkalevy mulle, siis niin kuin samoin kuin Public Enemy, että niin kuin on tiettyjä levyjä, mihin niin kuin nojata ja seistä. Tää on niitä. Että siis niin kuin, tää oli vaan niin armotonta ja niin tiukkaa räävitöntä ja ikään kuin in your face kamaa, että nää ei pyydellyt nää jätkä keneltäkään anteeksi yhtään mitään. Se vakuutti aika lujaa nuoren kunnin. 3. yllätys 36 Mafia. Yksi heidän levyistään, tämä oli 97 vuodelta muistaakseni. Vain. Ja en tiedä, aina tykännyt myös tämmöistä synkemmästä matskusta, ja tää on niin erilaista tavaraa sitten taas tämä, ikään kuin horrorcore kautta Memphis Gangsta. Sitä on vähän vaikea kuvailla, jos ei ole kuunnellut, mutta niin kuin, tää on jopa, voisi sanoa, että tää on noussut mun asiakkaiden kautta suosikkien joukkoon. Että tässä on veivattu Memphisia aika paljon näinä aukiolovuosina, ja se on ollut semmoinen kestosuosikki tässä oikeastaan kaikki nämä vuodet. Ja veikkaa, että jatkuu kyllä. Niin, ja sitten taas 36 Mafiasta kaikki mahdolliset eri jäsenten levyt ja muut on ollut myös vaikuttavia tekijöitä.
Mutta kyllä, kannattaa tutustua, että niillä on muun muassa moshpitit keikoilla näillä kavereilla, että se on musta ihan mielenkiintoista. Kuitenkin puhutaan räpistä. Mikä olisi semmoinen unelmalevy, jonka saaminen myynti olisi sulle kauppiana vähän niin kuin täyttymys sitten? Ehkä jotain tommosia, mitkä menisivät myöskin kaupaksi, niin jotain Memphis Gangstan tämmöisiä niin ihan aitoja underground-kassuja tai CDR, mitä on siellä niin tehty pelipaikoilla, ja niin nehän maksaa sitten niin paljon. Kyllä, se business on mielenkiintoista. Siellä väärännetään niitä kasetteja niin näyttämään vanhoilta ja sitten myydään vaikka $100 ja kaikkea tämmöistä. Mutta sitten jos sieltä joku tämmöinen alan äijä ilmoittelisi tuossa kokoelmakaupan, että OG settiin, niin kelpaisi. Joo, no varmasti kauppialle tärkeintä on levyt, mitkä liikkuu. Tämä on aina tämä ikuinen dilemma, että kun ei halus pitää museoa, että se on vähän niin kuin huono liiketoimintaperiaate. Toki niin kuin siis varmasti kauppiat haluaa myös pitää sellaisia levyjä niin kuin esillä, mitkä niin kuin tavallaan tuetaan statusta ja niin kuin arvostusta ja muuta. Mutta kyllä fakta on se, että sitten ne oikein sikakalliit keräilylevyt, niin ne liikkuu joo, mutta siihen saattaa mennä tosi kauan aikaa. Ja siis, että se pitää olla just se yksi ainoa oikea, joka on etsinyt sitä vaikkapa 5 vuotta. Ja sitten se tulee paikalle ja huomaa ja toteaa, että okei, tämä on hinta ja ostetaan pois. Spums on julkaissut myös pari levyä. Onko suunnitelmassa julkaista lisää levyjä tai kasetteja tulevaisuudessa? Never say never. Et siis kaiken näköisiä aina ehdotuksia tuolta nimenomaan paikallisesta undergroundista tulee. Ja oikeastaan semmoista vähän niin kuin pienimuotoista jotain on saattanut tuossa ollakin välillä. Et joku esimerkiksi paikallinen semmoinen elektronisen musiikin artisti on nuori tyyppi, on parikin kassua myynyt mun kautta tässä näin. Ja en usko, että sitä on muuten levitetty. Ehkä sitten jossain saattaa olla diginä. Mut yksi kerta kävi niin, että kyseinen artisti tuli kysyä, että olisiko mulla niinku tyhjiä C-kasetteja myytävänä, että hän tarvitsisi. Sitten mun sattuu olemaan sitten niinku semmoinen pikkusatsi avaamattomia vielä. Ja hän osti ne ja nauhoitti sen teoksensa niille ja sitten myi sen mulle sitten takaisin tähän. Ja ne meni kyllä ihan hyvin, että tässä käy sen verran turisteikin, niin kaikki tämmöinen niin paikallinen, vähän erilainen matsku kiinnostaa. Olisiko sulla joku erityinen muisto tai tarina, joka liittyy Goosebumsiin ja jonka haluaisit jakaa? Sellainen yleinen toteamus voisi olla, että yllättävän moni, varsinkin niin kuin nuorehko henkilö, on tullut tänne kaverinsa suosituksesta. Ja yllättävän moni on myöskin niin kuin ilmoittanut, että on löytänyt uutta hänen entuudestaan täysin tuntematonta musiikkia ennen kuin päässyt siihen sisään. Ja voisi sanoa, että se on mun yksi semmoinen niin kuin ydintavoite ollut tässä koko touhussa, että kun ainahan on jengi, joka haluaa sen Iron Maideninsa tai jonkun, ja se on fine. Mutta tavallaan, että jos haluaa nähdä vähän sen ulkopuolelle, niin mä tuen sitä 100% ja pyrin opastaa siinä, että sitä musiikkia voi olla siellä tutun ulkopuolellakin ja itse asiassa hyvin kiinnostavaa sellaista. Et vaikka se ei sano se nimi sulle yhtään mitään, niin kannattaa tutustua. Aina kannattaa tsekkaa se, että se ei niinku maksa mitään se kuuntelu ja tutustuminen. Ja siis toki mulla käy jengiä tuossa, jotka on sillä tavalla avoimia silleen, että tutustutaan siihen kaikkeen musaan ja sitten todetaan, että ei toimi tai toimii. Ja kun musiikkihan on makuasia, siitä ei sovi kiistää. Kiitoksia oikein paljon.